Tervetuloa Äiti-Venäjän hellään huomaan. Tässä jaksossa tutustumme neuvostoarmeijan kehittämään lajiin nimeltä sambo ja sen moniin muotoihin. Tämän lisäksi tutustun Pietarin katulasten synkkään elämään. Sambo on Neuvostoliiton puna-armeijan 1920-luvulla kehittämä kamppailulaji. Se luotiin alun perin sotilaskäyttöä varten ja siinä yhdistettiin tehokkaimpia elementtejä muun muassa karatesta, judosta ja jujutsusta. Sambossa on useita eri suuntauksia ja suosituin niistä on Combat Sambo. Combat Sambo yhdistelee paini- ja pystyottelua ja se on nopeasti kehittyvä, erittäin monipuolinen kamppailulaji. Se luokin hyvän pohjan MMA:ta varten. Combat Sambon parista on noussut useita maailman kovimmista vapaaottelijoista. Treenaan seuraavan 10 päivän ajan yhtä aikaa 3 eri sambokoulussa. Mestari Barakovin luona opin sambon perusteita. M1 Globalin koulussa valmentaja Rams kouluttaa minusta kilpakamppailijaa. Mestari Kojerginin koulussa minut puolestaan laitetaan erilaisiin fyysisiin ja koviin testeihin. Kun olen treenannut 10 päivää, ottelen M1 Globalin valmentaja Ramsia vastaan. Mun treenit alkaa tänään ja mä oon just saapumassa mestari Barakovin koululle. Mestari Aleksander Barakovilla on yli 40 vuoden kokemus kamppailulajien parista. Barakov kouluttaa omien sambo-oppilaidensa lisäksi myös Venäjän terrorismin vastaisia poliisiyksiköitä. Kuinka monta 70 tunnetta, jotka liikkuu tolleen? Alun perin painia ja pystyottelua yhdistelevä Combat Sambo oli vain sotilaiden käyttöön tarkoitettu laji. Sen harjoittaminen oli neuvostoaikana kiellettyä siviileiltä, mutta vuonna 1991 se tunnustettiin urheilulajiksi. Tää on uuvuttava homma. Tää on kovin jätki. Vähän matkaa Pietarin ulkopuolella on urheiluasuntola, jossa jätkät asuu ympäri vuoden ja harjoittaa monia erilaisia kamppailulajeja, muun muassa samboa. M1 Global on yksi arvostetuimpia MMA-organisaatioita maailmassa. Sen lipun alla ovat taistelleet muun muassa Fedor ja Alexander Emelianenko, Martin Kampman sekä Keith Jardin. Tällaista on kamppailulaji korkeakoulussa. Ne asuu täällä, nukkuu täällä, syö täällä ja treenaa täällä 365 päivää vuodessa. Ja täällä tehdään kivenkovia ammattikamppailijoita. Koulussa minua valmentaa yksi Venäjän M1 Globalin parhaista opettajista, eli valmentaja Rams. Venäjän sambo-kamppailijoilla on usein päämääränä luoda ura kansainvälisillä mixed martial arts -areenoilla. Tämän vuoksi treenaus ja tekniikat ottavat jatkuvasti vaikutteita MMA:n uusimmista suuntauksista. Kun mä yritän torjua, jalka tulee tähän ja mä lyön itse itteni päähän. Koska moderni Combat Sambo-koulutus tähtää usein MMA-uran luomiseen, myös lyönti- ja potkutekniikat ovat hyvin samankaltaisia kuin muiden maiden MMA-kouluissa. Ei muuta kuin moukarin käyntiin vaan. Treenataan vähän maassa olemista ja
suojaamista ja lyömistä ja mä olin lähinnä se vastaanottajapuoli. Treenit sen kun jatkuu ja mä oon nyt saapunut mestari Kocherginin koululle. Mestari Kochergin on karatemestari, joka tekee paljon yhteistyötä M1 Globalin kanssa. Monet Venäjän parhaimmista sambo- ja vapaaottelijoista treenaavatkin hänen salillaan. Tosiasia on se, että maailman huipulle ei pääse, jollei opettele sietämään tällaisia tilanteita. Seuraavaksi näytetään teille, miten reisiä kovetetaan. Tuolla tytöllä on betonijalat ja se aikoo potkii mua. Mä veikkaan, että puoli potkua riittäisi. Thank you. Вкладывается. Пока темп движения хороший, я ничего не делаю. Mun tehtävänä on potkia häntä vatsaan, ja jos mä lopetan, niin hän aikoo reagoida vastahyökkäyksellä. Eli mä en yksinkertaisesti saa lopettaa. Спида. Рожайте! Mä saan jalkoja ylös ja mua pelottaa lopettaa tää. Voi vittu, sä vaan odottaa, että mä lopetan. Mä jalkoja ylös. Nyt polvi tuli päähän muuta. Tässä vaan läpikäytiin esimerkki siitä, että kun sä aloitat hyökkäyksen, niin vie se loppuun saakka. Koska jos sä lopetat ja se kaveri osaa mitään, se tekee susta hakkelusta. Piste. Koska sambo luotiin sotilaslajiksi, siihen kuuluu erilaisten aseiden, kuten veitsien käyttö. Sambon veitsipuolustustekniikat ottavat hyvin paljon vaikutteita japanilaisesta jujutsusta. Kyseessä on combat sambo ja tässä on kyse elämästä ja kuolemasta. Ja seuraavaksi nähdään, mitä nakkikiskalla käy, kun tollainen kaveri vetää puukon esiin. Jos molemmilla osapuolilla on veitsi, heidän on oltava valppaina ja liikuttava todella nopeasti etsien vapaita paikkoja. Usein vastustajalle tehdään ensin joko harhautusliike, jonka jälkeen oma veitsi isketään sisään. Пытаться там как-то что-то сделать такое, что-то там такое с ножом сделать, хорошо? Joo, siis ton äskeisen matsin jälkeen niin mä pelottaa ihan törkeästi hyökätä ton kaverin kimppua. Mitä helvettiä tapahtui? Mä sain ton veitsen päähän, joka oikeastaan viilsi mua koko takaraivon matkan tähän kaulaan asti. Ja jos toi olisi ollut oikee, niin mä vuotaisin täällä hengiltäni.
Olen treenannut Combat Samboa 5 päivän ajan. Huomenna aloitan painisambon opettelun. Minulla on vielä 5 päivää aikaa ennen loppuotteluani. Koulutukseni jatkuu nyt sambo-urheilupainin parissa. Tässä sambon tyylisuunnassa painopiste on heitoissa, lukoissa sekä mattokamppailussa, joka muistuttaa hyvin paljon japanilaista judoa. Erona judoon on kuitenkin se, että sambo-painissa on sallittua tehdä jalkalukkoja, kun taas kuristusotteet ovat kiellettyjä. Tässä lähtee jalka irti. Just trying to figure out what happened. Aika teknistä ja noilla on koko ajan kontrolli mun päällä, mitä tahansa mä teen. Se on koko ajan kiinni mun vartalossa. Mulla on hirveän vaikea liikkua tai paeta. Menee pari sekkaa. Mun täytyy taputtaa. En pysty näitä perässä millään. Sambo on Venäjällä hyvin suosittua sen takia, että se valmentaa kamppailijoita tehokkaasti vapaaottelijan uraa varten. Sambo-painin tekniikoissa on paljon samanlaisia liikkeitä kuin MMA-otteluiden painissa. Tarkoitus on laittaa se kaveri solmuun keinolla millä hyvänsä ja saada hänet alistumaan minun tahdolleni. Seuraavaksi mestari Kocherkin testaa taitojani laittamalla minut haastavaan painitestiin. Seuraavaksi mä painin Combat Sambon maailmanmestarin kanssa. Okei. Wow, mitä vittua? How many seconds? Maybe 5? Ai vittu! 2 seconds. Mun alasviemiseen menee tuoltakaan vedä tasan 2 sekuntia. Thank you. Olen treenannut 3 eri sambokoulussa 10 päivän ajan. Loppuotteluni on huomenna, mutta sitä ennen otan selvää Pietarin katulasten vaarallisesta ja onnettomasta elämästä. Very good. Okay. Me ollaan Pietarin lähiössä tällä hetkellä ja ei enää todellakaan voi puhua mistään hienosta alueesta ja me ollaan täällä etsimässä kodittomia katulapsia. Suur-Pietarin alueella on arviolta yli 10 000 vanhempiensa hylkäämää katulasta, joista monet ovat asuneet kaduilla vuosien ajan. Lapset ovat paenneet kotona tapahtuvaa väkivaltaa, hyväksikäyttöä sekä vanhempien alkoholi- ja huumeongelmia. Hyväntekeväisyysjärjestöjen katupartiot kiertävät Pietarin kaduilla etsien kodittomia lapsia ja antavat näille ruokaa, vaatteita ja ensiapua. Kun lapsen luottamus on saavutettu, häntä yritetään houkutella turvakotiin asumaan. For how long has she been living on the street now? How does she survive? Where does she get food or money or? Voidaanko mä auttaa häntä niin kuin millään tavalla? Larissa ostaa ruokaa. Hänelle ostetaan ruokaa? Joo. Pietarin katulapset nukkuvat yönsä talojen ullakoilla, kellareissa, rappukäytävissä ja viemäreissä. He saavat ruokansa kerjäämällä tai roskakoreista. Rahaa he hankkivat näpistyksillä, välittämällä huumeita tai myymällä itseään. Monet lapsista ovat riippuvaisia liiman haistelusta ja heroiinista. Ja useiden lapsien tie päättyykin varhaiseen kuolemaan. Täysin mahdotonta ymmärtää, että tällaista elämä voi olla 400 kilometrin päästä Helsingistä.
Marman. Hello. Turvakodit ovat hyväntekeväisyysjärjestöjen ylläpitämiä paikkoja, jotka tarjoavat lapsille lämpimän kodin, ruokaa, terveydenhoitoa, koulutusta ja ennen kaikkea rakkautta. Картинки, короче, он сам нарисовал. Okay. You have drawn this. Wow. Lapset pyritään pitämään turvakodeissa vuosien ajan, kunnes he ovat aikuisia ja tulevat toimeen omin avuin. Okay. Thank you so much for this present. Mun meinaa lähteä jalat alta, kun mä tuun lasten turvakotiin, jossa he antaa mulle lahjan. Oi vitsi. Seuraavaksi mennään yksityisomistuksessa olevaan tyttöjen turvakotiin. Suuri osa Pietarin kaduilla olevista tytöistä päätyy prostituutioon. 13 vuotta on tavallinen ikä aloittaa itsensä myyminen, mutta nuorimmat ovat vasta 10-vuotiaita. Näille se on se, että onni on sitä, että niillä on katto päällä, pään päällä, joku joka rakastaa niitä, turvallinen olo, eikä ne tule raiskatuksi tai hakatuksi tai joudu kadulle ilotytöiksi. Красное, Hei! Moi! Ei ihan hemmetin vaikea pukea sanoa sitä, että kuinka paljon niinku tuntuu, että maailmassa on niinku hukkaan heitettyä rakkautta tai käyttämätöntä. Ja kun täällä olisi niin paljon lapsia, jotka sitä tarvitsee. Jotenkin kun tajuaa, että niin kaikki hylätty. Ne katulapset, jotka eivät pääse turvakotien suojelukseen, joutuvat ennen pitkään vankilaan, katoavat jäljettömiin tai kuolevat huumeisiin ja sairauksiin. Aivan uskomattoman koskettavaa nähdä tällainen turvakoti, missä tällaisille hylätyille lapsille annetaan mahdollisuus parempaan tulevaisuuteen. Ja muistakaa, että tekin voitte auttaa näitä lapsia omin keinoin ja auttamalla hyväntekeväisyysjärjestöjä, jotka auttaa näitä taloja. Loppuotteluni on tänään ja vastustajani on M1 Globalin huippuvalmentaja Rams. Mä en voi nyt mitään muuta kuin toivoa, että Fedorin hanskat auttaa mua edes vähän selviytymään. Voi jumala. Ne muutamat potkut, mitä mä oon vetänyt tuohon. Ja se ei muuta kuin nostaa jalkaa tai vetää kyynärpää tuohon eteen. Se tuntuu siltä, että jalka halvaantuu. On sellaisia hetkiä, että mä vihaan tätä duunia niin paljon. Täältä näyttää niin kuin aidosti se, kun isompi kiusaa pienempää.
Mä oon saanut tänään turpaa. Ja sen verran taikauskonen mä oon, että mä uskon saavani Fedorin hanskoista sen verran voimaa, että mä pystyn edes antaa pikkusen takas tälle jätkälle, enkä lähtenyt tästä salista pyörätuolissa. Tervetuloa Taimaahan. Tässä jaksossa tutustutaan Muay Thaihin, eli thai-nyrkkeilyyn. Nämä nuoret skidit on ammattiottelijoita. Mä en halua tehdä tätä. Armanin kipulääkkeet sponssaa Jack & Jones. Powered by Gyms. Mukana taistelussa Norton Internet Security 2011.